Verkkoasioinnissa ainakin minua itseäni harmittaa eniten henkilökohtaisen palvelun puuttuminen ja tunne siitä, että on tekemisissä ainoastaan kylmän tietokoneen kanssa. Nyt tilanteeseen saadaan muutos, sillä markkinoille tulee ratkaisu, jonka avulla verkkoasiointiin voi liittää henkilökohtaisen asiakaspalvelun videoneuvottelutekniikan avulla. Testaan nyt systeemiä kuvitteellisessa pankki- ja vakuutusalan verkkopalvelussa. Henkilökohtainen asiakaspalvelu näkyy asiointisivulla tällaisena videoyhteyspainikkeena. Kun painan napista, verkkopalvelussa aukeaa videoyhteys oikean ihmisen kanssa. Hyvää päivää. Kuinka voin auttaa? Tässä saamme nauttia verkkoasioinnin nopeudesta ja henkilökohtaisesta asiakaspalvelusta yhtä aikaa. Käytännössä palvelu on jouhevampaa ja parempaa kuin milloinkaan verkkoasioinnin ja myymäläasioinnin aikakaudella. Yhteyden aikana järjestelmän kautta voi jakaa kuvia ja muita tiedostoja. Asiakaspalvelija pystyy myös jakamaan oman ruutunsa asiakkaan nähtäväksi. Tällöin asiakaspalvelija voi täyttää lomakkeita asiakkaan puolesta ja asiakas voi seurata, että häntä koskevat tiedot tulevat lomakkeelle oikein. Palvelun kanssa on mahdollista käyttää sähköistä tunnistamista, eli henkilöllisyyden varmistamista ja allekirjoittamista vaativat toimenpiteet voidaan hoitaa verkossa loppuun saakka ilman odottelua ja paperirumpaa. Tällainen verkkopalvelun henkilökohtaistuminen hyödyttää ilmiselvästi ainakin haja-asutusseutujen ihmisiä sekä liikuntarajoitteisia, joiden on hankala muutoin päästä kunnollisen palvelun äärelle. Jos minun itseni pitää valita kahdesta verkkoasiointipalvelusta, joista toisessa saan jutella kasvotusten oikean ihmisen kanssa, ei ole kovinkaan vaikea päättää, kumman valitsen.